Boys is the letters biggest song. Mohammed. Tyrkikäisyys mieli, yhä innokaammin tekemään huijaksi kutsumuksenne ja valintanne. Kun näin teitte, ette koskaan vankia, ja niin te saatte avatuista ovista vapaasti astua meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen ja kaikisen valtakuntaan. Thank you.
Kutsumme taivasta ja alas taivaista. Tuliaksi työstä hengestä ja neitsyt Mariasta ja syntyi ihmiseksi. Herra tuli ihania sanoja. Niissä makasi suuri joukko sairaita, sokeita, rampoja, halvaantuneita. Nämä odottivat, että vesi alkaisi liikkua. Aika ajoin näet Herran enkeli laskeutui lammikkoon ja pani veden kuohumaan. Ja se, joka ensimmäisenä astui kuohuvaan veteen, tuli terveeksi, sairasti vähän mitä tautia tahansa. Kunnia olkoon sinulle, Herra, kunnia sinulle. Rauha olkoon teille kaikille, niin myös sinun hengellesi. Vankaamme Herran edessä, sinun edessäsi. Meitä sinä, joka suostuit Jordanissa kastettavaksi ja niin pyydit veden. Siunaa kaikkia meitä, jotka humaltaan osoitamme nöyrää palvelustamme. Ja tee meidät otollisiksi täyttymään pyhityksellä tämän veden auttamisen ja vihollisen kautta. Ja tulkoon se sielumme ja ruumiimme terveydeksi, Herra. Sillä sinä olet sielumme ja ruumiimme pyhitys ja sinulle aluttomalle isällesi ja kaikkein pyhimmälle hyvälle elämästi kävelle hengellesi me kunnelles kannamme nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Ilasta Herra sinun kansasi. Ja siunaa sinun perintöäsi. Voitto vihollisista ja suojele ristilläsi sinun valtakuntasi. Anna kirkollesi voitto vihollisista ja suojele ristilläsi sinun valtakuntasi.
kunniasi opetus lapsillesi, eivät kykyjensä mukaan. Valaiskoon Jumalan synnyttäjän rukouksien tähden, meitäkin syntisiä ikuinen valkeutesi. Kunnia olkoon sinulle, valkeuden antaja. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda. Amen. Herra armahda, Herra armahda, Herra armahda.
palvelijaisi ruoka ja juoma, sillä sinä olet pyhä alatin nyt ja aina iankaikkisten. Aamen. Meitä Jumala sinun suuresta armostasi, me rukoilemme sinua, kuule ja armahda. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Vielä rukoilemme lepoa nukkuneiden Jumalan palvelijan, esi-isiemme, isiemme, äitiemme, veljemme ja sisariemme, täällä ja kaikkialla lepäävien oikeauskoisten kristittyjen sielu. Me rukoilen turvaudumme voimaasi ja ihmisrakkauteesi, jotta varjelisit ja ohjaisit kansaamme ja saattaisit uskon ja isänmaan puolesta kunniakkaasti taistelleiden kansalleen ja sinut valittuisi joukkoon. Heidän henkensä ympäröi meitä täällä kuin pilvi ja heidän hautakumpunsa vartioivat isänmaan rajoja. Heidän kallisverensä kastelee vapautemme puuta, niin kuin he maan päällä muodostivat valittujen taistelujoukon. Niin muodostakoon te taivaassa pyhien marttyyrien joukon, ja niin kuin he ovat ihmisten joukossa tulleet kunnioitetuiksi, niin säilyköön heidän muistonsa myös sinun luonasi, sillä he ovat hyvän taistelun taistelleet, ja jaloina kilvoittelijoina voittoisesti käyneet tiensä päätökseen. Anna siis heille vanhuskauden seppele, oi vanhuskas tuomari, ja meille, jotka heidän kuolemansa kautta elämme vapaina, tee, o Jumala, heidän uhrinsa muisto häviämättömäksi, että me muistaen heidän vaelluksensa päätöstä seuraisimme heidän miehutensa esikuvaan. Herra, katsa herra taivaasta ja valtakuntasi kunnian istuimilta, ja anna esivallallemme siunauksesi, vahvista isämaamme kunniakkaita puolustajia heidän johtajiaan, ja ohjaa meidät kaikki meitä puolustavan taivaallisen sotajoukon johtajan avulla voittoon, sillä sinä olet pelastuksemme Jumala, ja sinulle Isä, Poika ja Pyhä Henki, me ylistystä kohotamme nyt ja aina ja iankaikkisesti. Amen. Korpisjärkeläisten sankarivainajien muistoa kunnioittain Korpiselän pitäjäseilta.